Ja sehän on Espoittien Sperjantai, enmiten. Tervetuloa Spedin Sperjantain pariin. Mä en puhu tällä tavalla sitten, että älkää... älkää usko... älkää lurkakaan. Tänään käsittelemme Spede Pasasen neljä ensimmäistä elokuvaa. Exparoni, millipilleri, pähkäilu Suomi ja Noin seitsemän veljestä. Spede Pasasen nyt varmasti kaikki tuntevat, hänestä on tullut tämän vuoden puolella elokuvakin, joten minun ei tarvitse avata Spede Pasasta mitään, koska tämä, tämä, ei ole mikään Spede Pasasen video sinänsä hänestä kertomaan, vaan hänen elokuvistaan. Niistä, mitkä me kaikki muistamme nuoruudesta, varmasti monelle, jotka ovat näitä nähneet, enemmänkin varmasti Uno Turhapuroja, mutta se ei ole todellakaan näiden videoiden juttu. Me emme käsittele Uuno turhapuroja. Olen nähnyt ne kymmeniä kertoja. Varmaan kaikki. Ja ne ei, ne ei ole semmoitteita, mistä tarvitsisi enää puhua. Moni muu on tehnyt parempia Uuno turhapuro videoita mitä minä voisin tehdä. Mutta päätin tehdä näistä. Ja näitä mä oon kattonut nuorena, niin kuin Uunojakin. Jotenkin kun mä oon tullut vanhemmaksi, niin näissä jotenkin, Näitä haluaa katsoa enemmän, koska näitä on niin paljon nähnyt. Ja näitä ei kulunut. Uunot kuluu, ne on kulunut kauan. Ei tää, ei nää, ei nää leffat. Joten aloitetaan Exparonista. Exparoni tullut vuonna 1964, ja tää on Speden ensimmäinen elokuva. Hän näyttelee kaksosroolia. Hän näyttelee tämmöistä Wilhelm, Wilhelm von Tandemia, semmoista rikasta, heboa ja sitten myös tämmöistä maalla asuvaa kalleja. Ja aluksi tässä näytetään, miten he elävät ja kaikkea hassun hauskaa juttua, mitä tässä tapahtuu, kuten tota ensimmäisiä keksintöjä, mitä ö, Spedeltä on, Spedeltä on näyttänyt jutuissaan. Eli tämä suurennuslasin avulla, kun aurinko on noussut, niin Poltetaan köysi poikki, niin se laukaisee tämän herätyskellon, mikä on jostain jotain koskenkorvaa tai jotain. Ja semmoinen niin kuin ensimmäisiä varmasti, mitä on ESPDn keksintöön nähty. Ja tämä Wilhelm on semmoinen vähän tota, arkatyyppinen ihminen, ei oikein välitä näistä kaikista oman yhtiönsä jutuista ja muusta. Ja tutkii vaan kaikkia intiaaneihin liittyvää. Ja sitten tämä Kalle on kunnon tämmöinen, että... Tota, a, tota outgoing jätkä, joka vähän chillailee välillä, tekee töitä, mutta silleen se on semmoinen jätkä. Sitten tapahtuu vaihtokauppa, eli molemmat ovat sattumoisin samalla rannalla ja he vaihtavat rooleja ja siitä sitten alkaa semmoinen hassun hauska kivoja sattumia ja pikkuhiljaa huomataan, että nämä roolit ovatkin ehkä paremmat heille, kun he vaihtoivat niitä tässä Wilhelmin yhtiössä on siis gangsterit päässeet sisälle, koska Wilhelm ei välittänyt yhtään, niin sitten ne on päässyt sisälle ja näin sitten yrittää tuota saada sen kaapattua sen yhtiön omistukseen. Ja ensimmäiseksi leffaksi ihan hyvä mielestäni, mun mielestä kivo, ihan hyvin rullas eteenpäin, muistettavia juttuja, äh, Spade siis ihan hyvin kaksoisroolinsa, ei ole mikään maailman paras näyttelijä, tässä myös on Simo Salminen jo mukana. Ei missään isossa roolissa, se on semmonen tyhmä gangsteri. Näissä leffoissa mulla yleensä on se yksi asia ö, tärkeä. Onks nämä jollain tavalla edes viihdyttäviä? On. Tämä on ihan viihdyttävä leffa. Ihan hyviä juttuja. Ei mitenkään ö, muistettavia niin semmoitteita, tiettyjä one-linereita tai muuta. Mutta siis jotain sketsejä esimerkiksi, kun tämä Wilhelmin tota, Butleri jää kiinni James. Kaikki, kaikki ho, hovimestarit ovat James tai Alfred. Jää kiinni gangstereille, niin sitten se huijaa tota, ne on niinku, hei, vetämässä isolla sahalla sen kahtia, sähkösahalla, siis ihan semmonen joku kunnon tehdas Niin sitten sit se tota, sanoo, että se menee niinku rikki ja sitten se on niinku, voisikohan Herra Simo, mä en muista mikä se Simo Salmisen kanssa, eli olla koekko, niin ne on ensimmäisenä, ja sitten se menee siihen itse siihen sahaan, ja sitten se saataan kahtia. Ja sinne laittaa henkselit sille, että se pysyy kasassa. Joo, mutta si siis mä en, mä en osannut tästä niin kuin, taaskan kerran niin kuin mitään semmoista miinusta itselleni. Että tämä meni ihan hyvin eteenpäin. Ja loppu on sitten semmoista, siis se loppu, kähy, mikä tässä on. Siis voisi sanoa, että tässä on monta eri ihmekenereä tässä leffassa. Lopussa on semmoinen sota, basically. Niin tota... Se menee pikkuhiljaa absurdiksi se sota. Siellä on tota... Kaikki on samassa kukka puskaa semmoisessa isossa niityllä. Ja sinne kattoo yksi teille kattoo, missä joku on. Ja sinne kaikki nousee samaan aikaan. Lopussa. Et. Ei tästä mulle niin semmoista niin pahaa sanottavaa Tämä on aika perus tämmöinen, mitä minä odotan näitä leffoilta jopa ekaksi leffaksi. Et että semmoinen 3-5, kuulkaas. Ja tosiaan muistakaa, nämä on mun mielipiteitä. Jos te ette näistä pidä, ei mitään. Koska moni asia tässä perustuu nostalgiaan ja ihan siihen, että näitä on tottunut katsomaan ja näitä juttuja, ja moni näistä arvosteluista tulee aika samanlaisia, sen takia joka perjantaina on neljä. Koska ei näistä sinänsä saa mitään isoa puhetta aikaiseksi, paitsi jos muistaa jotain kohtauksia, mutta se, että se on varmaan tämmöinen suomalainen tyhmä meininki. Että jos tämä olisi jostain muusta maasta ja sitten tässä olisi samanlainen tämä tuotanto, niin sit se ei ehkä mulla toimisi niin, mutta kun tää on suomalaista, niin ja kun se on paljon siinä, että hei näitä on katottu nuorena ja skidinä, näin edelleen toimii, ja sit kun näitä on oikeasti katottu vuosien varrella, kahden vuoden, kolmen vuoden välein, niin näissä ei mitään semmoista huonoa sanottavaa. But joo, x Baronille 3 5, mennään seuraavan leffon pariin. Ja seuraavana sitten on vuorossa 1966 vuoden leffa Milli Pilleri, jossa Spede Pasanen on taas pääroolissa ja sitten ää, tässä on myös Hannes Häyrinen ja Simo Salmisella on isompi rooli tässä, hienoa. Ää, Spede Pasanen näyttelee tämmöistä Tanelia, joka, jonka setä on tämmöinen Suomen rikkain ihminen. <laughs> oliko se joku herra yö? vaihto nimensä, koska se oli helpompaa. Ja tämä on aika roopi tämä Hannes Häyrisen, tota, tämä Tanelin setä. Ja sitten tota, Taneli yrittää kun, kunnolla niin kun nuoleisen että melkein tässä, että se saa hänen perintönsä, hän saa sen 500 miljoonaa. Niin tota, sitten tämä setä enää jaksa sitä ja sitten antaa hänelle haasteen, että jos sä et saa kuukaudessa yhtä miljoonaa, niin sä jäät Ja samalla sitten tässä on taas lisää gangstereita. Näihin kuuluu Eri Kokkonen ja Jukka Virtanen. Ainakin. Ja sitten mä en, mä en muista niinku näitä muita näyttelijöitä. Ö, siellä gangstereissa oli yksi sama näyttelijä, joka esitti tämän ex Kallen ystävää. Nää gangsterit yrittää niin kuin saada nämä rahat tietty itsellensä. Ja jos Taneli epäonnistuu, niin Taneli Seta antaa kaikki rahat sitten yhdistykselle Ja tässä antikkiyhdistyksessä on tämmöinen hemoisevan näköinen nainen sitten, johon tämä Taneli haluaa vähän niin kuin yrittää rakastua ja saada hänet niinku rakastumaan myös itseensä. Sitten tapahtuu niin kuin kaikenlaisia, että kanstarit huijaa Tanelia, että hei, täältä saa miljoonaan, täällä on milli, miljonäärien rantamme pelastaa yksi miljonäärin, saat miljoonaa ja kaikenlaisia hassun hauskoja. Asioita tässä tapahtuu ja. Sitten tässäkin on niinku oikeasti. Taas niinku. Tässä on genre ja Tässä on niinku vedetty kaikkeen niinku vaan yhteen ja. Ja tää on melkein kaksi tuntia. Mä ajattelin, että mä en tästä enää pitäisi. Mutta meni aika samalla lailla kuin kanssa. Ihan ok. Uh, Ihmeellisen hyvin tämä silti rullasi eteenpäin. Mä ajattelin, tota on ihan tylsää. Ei, ihan hyvin meni. Äh, Eriä on tämmöinen iso, iso kio pomo, näiden kansterien pomo. Ja sitten Jukka Virtanen on semmoinen tyhmä tappaja. Ja se on yksi niin kun, parhaimmista hahmoista tässä. Sen jutut niin kun, oikeasti, <laughs> miten se tekee. Ja, tota, ne menee tutkiin tämän... Tota, Tanelin sedän asuntoa, että onko jo jotain papereita allekirjoitettu. Sitten se Ere Kokkonen ja Jukka Virtanen menee sinne. Sitten Ere Kokkonen sanotaan, että, onko ne? ne laittu tape, hyvännäköinen, niin jotain tapettiin liittyviä niin kuin seinällä. Onko se, onko se pitänyt tapettiin? Sitten Jukka Virtanen on, kuka tapettiin? <t siis... Niin taas kerran siis niin toimii, jos on niin kuin oikeasti nähnyt näitä enemmän ja tämmönen ihme, tyhmä huumori uppoo. Mutta taas kerran, niin tässä on niin, taas kerran ö, loppujuttu menee niin absurdiksi, mutta taas kerran siis olla ollaan sorakuopalla, car chase, ihan kiva car chase ja sitten autoja romutetaan. Kyllä se toimii. Niin ja vaikka siis oikeesti, tää on näistä, Että heti päästiin alta pois melkein heti siitä pisimmästä leffasta. Kiva nähdä Simo Salmista enemmän tässä. Ja kaikki vetää nyt ihan silleen, että jaksaa katsoa. Etu semmonen tylsä. Ja se on molemmissa ollut jo semmoista kivaa svengaavaa musiikkia. Ja ne muistaa, se on niin, niin kiva, että muistaa. Ja taas kerran 3-5, että ihan viihdyttävä leffa ei mitään maailman parasta ja jaksaa edelleen katsoa. Varmasti jaksaa sitten viiden vuoden päästä vaikka katsoa uudestaan, joten mennään sitten kolmannen elokuvan pariin. Suomi täytti vuonna 1967 50 vuotta. Samana vuonna tuli pähkähullu Suomi. Tämmöinen vähän semmoinen crazy dokumentti Suomen faktoista ja muusta oleva semmonen 70 minuuttia pitkä, jossa tota, Suomeen tulee tämmönen Mr. Nurmi tämmönen öljymoguli tai hiusöljymoguli jota näyttelee Spede Pasanen ja sitten Suomen valtio niin kun tervehtiä jee, jee me halutaan sulta rahaa please, että menee vähän paremmin, meillä vähän paremmin sitten ne käyttää sitä saunassa, sitten se pakenee näiltä jätkiltä, tapaa Simo Salmisen en muista, mikä, minkä niminen oli. Jossain metsässä ja sitten alkaa hullunkurinen seikkailu Suomen läpi. Käydään eri kunnissa. Paikkakunnilla nähdään tuttuja nähtävyyksiä, mitä Suomesta löytyy. Siihen aikaan. Tämä leffa oli mulle semmonen ö, ö, ajatus maailmalta, että mä en tule tästä yhtään pitämään. Viimeksi en mä tästä välittänyt, koska tää on 70 minuuttia, tää vaan menee. Sä vaan näet kivaa kuvastoa Suomesta ja käydään saunassa joka 10 sekunnin välein, koska se on Suomea, me käydään saunassa 10 sekunnin välein. Välissä käydään syömässä tai katsomassa nähtävyyksiä tai on kokouksia, mennään takaisin saunaan, näin juuri. Hyvin semmonen menevä leffa, mutta jotenkin tästä huomassa. Sen, että vaikka tässä on niinku vähän menevämpiä kohtauksia, niin jotenkin tässä ajoittain tuntuu, että tämä on vain joku vähän yli 70 minuuttia. Mutta silti tuntuu, että menikö millipillerin paremmin eteenpäin? Se oli melkein kaksi tuntia. Kun tässä tuntui se, että tämä kestää vielä, tämä menee vielä, tämä on 70 minuuttia, tämä silti niinku jatkuu. Tuntuu, että pieni semmoinen pitkästyttävä olo, koska nyt otettiin vähän semmonen niin sanotusti juoni pois. Se juoni on vaan se, että puoliksi dokumenttia, sitten Mr. Nurmi karkaa ja sitten ne etsii sitä ja siinä on hassun hauskoja ja seikkailuita ja semmoista. Silti niin kuin monet kohtaukset oli kivoja ja ihan hauskoja, että on ehkä vähän hauskempi kuin aikaisemmat, mutta se, että silti, että tää on vain 70 minuuttia tuntuu, että tämä vähän junnaa paikoillaan. Se voi olla se, että minkälainen leffa tää on. Et, taas kerran. 3 kautta 5. Simo vetää hyvin. Spede vetää ihan hyvin. Ei tässä oikein muita semmoitteita tunnistettavia. Ja monien, nimet mä unohdan. Vaikka Naamaton on tuttuja. Niin tässä on Eri Kokkonen Jukka Virtanen taas. Niin sanotusti nämä on ne, jotka on tehnyt tämän dokumenttielokuvan tästä Mr. Newmista. Ja sitten sieltäkin absurdia. <laughs> Nää on outoja leffoja. Ja tässä on paljon musiikkikohtauksiakin. Niin kuin mä sanoin, 3-5 ihan jatketaan ihan hyvällä linjalla. Joten mennään siihen viimeisen pariin. Sitten seuraavana vuonna, eli 1968, tuli Noin seitsemän veljestä. Jääkää sekoittaa tätä Speedy Gonzaleseen. Tämä on Noin seitsemän veljestä. Tämä on Robin Hood Story. Totta kai Spide Pasanen näyttelee Robin Hoodia. Sitten siellä on näitä kaikkia... Simo Salmisen, hahmon muistan, Mauno Munalukko. Leo Jokela näyttelee tässä Leonardoa, joka on mukaan Da Vinci. Sitten tässä on pakko heti sanoa tähän kärkeen, tässä on semmonen hassu, hassu vitsi. Tuota, Leo Jokela sanoo, tää on Leonardon vinssi. Joo, mutta on siis Robin Hoodin story. Tässä on Ilkeä Linnanherra, Juhani Kumpulainen hieno näyttelijä. Ja voitte varmaan arvata Robin Hood Storiksi niin aika perusjuttua, että hän pöllii tältä linnan herralta rahaa ja hakkaa heidän sotilaitaan ja antaa köyhille. Tässä ei kyllä paljon sitä näytetä, että annetaan köyhille. Nämäkin ne köyhät sitten lähtee tappeleen siellä lopussa päin, kun tota verot nostetaan. Mutta joo, samalla tässä on Helge rautahanska. Spedellä on taas kaksoisrooli. Hän on joku, ää, mikä kreivi tai joku. Ja totta kai niin kuin linnan herra päälle Robin Hoodia. Sitten tässä on myös yksi sotilas, jota nyt Vesa-Matti Loiri, pienessä roolissa, Harvi. Mutta siis taas kerran, niin tämä on varmaan nyt se hauskin näistä neljästä, koska nyt on semmoista kivaa seikkailua ja meininkiä ja ehkä se on se Robin Hoodi, tämä mikä siellä on mukana, niin se semmonen Robin Hood teemainen leffa, niin se vähän auttaa sitä, että se on näin, on kiva katsella ja hauskoja juttuja ja Vesku on, mitä se tässä on, se on niin hyvä, Ää, se on oikeasti niin yksi parhaista tässä, ärsyttävästi Helge saada, Ää, Leo Jokela on yes. Juani Kumpulainen kanssa helvetin hyvä, ja yleisesti kaikki vetää ihan niin silleen ok, että ei tuu semmonen että mä kattosin puuta. Mä mieluummin kattosin tota kuivavaa puuta kuin tätä. Et Siltikin 3-5 vaan, mutta semmonen kiva, isompi tykkäys. Ja se, että nämä on kaikki ollut yleisesti silti sitä jotain äh, vähän alle puolitoista tuntia, paitsi millipilleri. Niin nyt se niinku se Semmonen kivempi kaava on saatu tähän. Ja jollain tavalla näissä on se kiva semmonen nämä musiikit. Tässä on muuten kanssa Danny Nyt, niin kuin vetää sitä seitsemän kertaa seitsemän biisiä tässä niin paljon, että tuntuu. Mutta se, se, se niin jotenkin sopii tähän ja tämä rullaa niin kivasti eteenpäin ja Et, Taas kerran 3 kautta 5, mutta semmonen hyvä tykkäys tälle. Joten kertokaa kommenteissa, että mitä mieltä olette näistä neljästä ensimmäisestä Speden leffasta. Tykätkää ja tilatkaa. Ja seuraavana perjantaina sitten jatkuu lisää. Speden. Sperjantaina.